jaahas. Siinä olisi työtä, tietokone. Mut sitä ennen me ruvetaan rakentamaan tätä laitosta. Minkähän mä näen nostaisin tästä? Onkohan meillä täällä yhtään tilaa? Mitäs meillä täällä? Meillä täällä kaapissakin on, niin meillä on täällä vähän tällaisia erikoisempia johtoja. Kaikkea pitää olla. Pistetään tosta, niin meillä on tässä tällainen langaton mikrofonikin. Nämä pitäisi kaikki nyt laittaa suurin piirtein samoihin osoitteisiin, ja niinhän me kovasti tehdään. Kiitos kovasti sitä. Laitetaan tostakin vähän langatonta mikkiä tonne. Meillä on nyt näitä langattomia. Nyt ei tarvi olla puutteessa. Nyt on langattomia mikkejä, saatana. Ei nyt ihan niin kuin silleen, että muille jakaa, mutta nyt niitä kyllä on. Eskitetään ne. Vittu, kun meinaa tipahtaa. Laitetaan tonne. Onhan meillä täällä. Siinä on 4 tällaista. Nää on AKG:n. Joo, AKG:n mikkejä nää. Näistä on... Nää on eri taajuuksilla, 3 eri taajuudella. Yksi, näitä on tuplana pari kappaletta. Sittenhän meinaa tippuu heti täältä overeita. Se ajatusmaailma, miksi näin? Tää on kyllä huono tää. Tää pitää laittaa jonnekin toiseen paikkaan. Miksi niin? Se ajatusmaailma oli niinku sellainen, että kun meillä on... Onks meillä tässä jotain johtoja? Mikäs johto tää nyt on? Saanko mä tästä näytön johdon? Eli siis jos meillä on joku iso tapahtuma, niin meillä on samalla taajuudella oleva mikkejä 2 kappaletta. Tässä on näköjään... Mun mielestä näillä saa tehtyä jatkon. Tässä on helvetin pitkä näytönjohto. Eli jos meillä on iso tapahtuma, iso alue, että meidän pitää yksi mikki saada kantamaan vähän isompi alue, niin meillä on luonnollisestikin siellä 2 vastaanotinta. Ja tässäkin on jatko. Meillä on luonnollisesti siellä sitten 2 erilaista, tai siis samanlaista vastaanotinta, mutta ne on eri paikoissa. Ja ne sitten ajetaan tietenkin sinne mikserille silleen. Kyllä te tiedätte. Mun täytyy nyt katsella tässä, mitä mulla täällä on. Poco Records, täältä tullaan Venäjä. Nää pitäis kaikki säätää kyllä. Laitetaan tää tänne. Nää pitäis joskus käydä läpi. Ihan, no, pikkuhiljaahan nää tässä koko aika läpi käydään. Mikähän johto tää on? Tässä on joku... Tässä on mielenkiintoinen piuhanpätkä. Minneköhän tän laittais? Siinä on muuten tehoakku, saatana. Näitä täytyy tutkia. Mut mitä mä nyt tänään ajattelin tehdä? Mun pitäis melkein tänne tehdä pieniä muutoksia. Voisko ton laittaa vittu jonnekin muualle? Sitten pyörimästä. Tää pitäis nimittäin... Vittu, se ei mahu tänne. Voi vitun vittu. Mahtuuko se sittenkin? Mahtuu. Huomatkaa, Pentium 4 toimittaa Pasiradion videostriimiä.
ulospäin. Mitähän mä näille kansille tekisin, kun mun mielestä nää on vähän turhia. Vähän turhia. Mun mielestä noi kannet. Koitetaan nyt vähän tässä akertaa. On paljon helpompaa, että on niinku kone tälleen täältä reunasta auki. Sitä pystyy niinku säätämään paljon mukavampi, helpompi. Mutta sit meillä on täällä näitä juttuja. Nää täytyy tuottaa talteen. Täytyy ottaa talteen. Mä en muista mistä koneesta tääkin oli, mutta tässä oli joku juttu. Ei mahtunut kuulkaas kiinni. Mä en täytyis nytte tohon saada sähköä. Tähän tulee nyt sitten. Nyt se nimittäin tehdään. Toikin on valmis johto. Toi pitää jonnekin laittaa tosta roikkumaan. Mihinköhän mä laittasin sellaisia. Pitäis mun porata tähän niinku ruuveja roikkumaan tähän ehjää johtoa. Vittu, jos mä sen. Tää on kuuloke jatkojohto meinaa. Ole tossa vielä toistaiseksi. Eli kun meillä on täällä tällainen ongelma. Otetaan tosta noi. Miksei muuten nää kuvaa? Tuolta kun pitää painaa. Noi. Eli me valitaan. Niin kun täällä piti painaa. Pitis meidän painaa tota. Piti. Tätä näin aina piti painaa. Eli ykkönen tuolta. Ykkönen tuolta. Eli nyt meillä on niinku kummassakin kuvamikseri kanavassa, niin on sama kanava. Tuolla ja tuolla. Kattokaas nyt mitä tapahtuu, kun mä käännän tästä toisen muksin kautta tulemaan tämän saman kuvan. No ensinnäkin se on vähän eri kohdassa, mutta toinen on himmeempi. Tää ei nyt ehkä välttämättä oo se paras mahdollinen kuvakulma. Laitetaan noin, niin tossa sen näkee sen eron. Toi on vähän himmeempi. Mä haluun noin saatana samalle tasolle. Toi, että tuolla on pieni ero, niin sille ei sinänsä on merkitys. Se ei maailmaa kaataa. Senkin saa muuten jostain säädettyä kohdalleen, mutta mä en tiedä ihan tarkkaan ottaa, että mistä ja miten. Mut nyt mun tarvitsisi sitä virtajohtoja keksiä tänne. Nimittäin nyt mä oon sitä niin pitkään miettinyt tässä, että se on nyt saatana vaan tehtävä se juttu. Tähän pitäisi tää lukkojuttu saada. Mulla ei oo tarvikkeita. Mä tarttisin tähän kuulkaas lukon. Tällainen. Mä jouduin muuten murtautumaankin tänne saatana, kun tässä kävi semmonen juttu, että mä en tiedä, oliko se sitten viallinen. Mulla on osa näistä olemassa, kyllä. Se tappi, mikä tuolla on saatana täällä näin. Lukkosylinteri, kun kääntää sitä tappia, niin se perkele meni poikki. Ja tota mä en. Tos on yksi johto. Otetaan toi tonne. Se sinne. Ai vittu, niin toi piti saada. Kämppään piti saada tollanen. Tähän tulee tietokone ja se on sitten pyörillä tossa. Tää on oikee mun mielestä hyvä systeemi tollanen. Meillä piti olla täällä jossain johtoja. Siinä on nauloja. Millähän me nyt saatais täältä? Millähän me saatais täältä sitten? Nostetaas tästä nyt sitten. Mun mielestä täällä oli johtoa niin perkeleesti. Niin kuin täällä onkin. Katsotaan, että me löydetään. Näitä ei oo ikään oikeesti vittu ihmiset ikinä liikaa. Mä oon huomannut semmosen homman, että näitä söpöjä ja lyhkäisiä johtoja ei oikeesti oo liikaa koskaan. Näitä pitää olla. Siinä on se antenni. Varmaan tässä nyt jossain kohtaa se antenni asennetaan. Sieltä nimittäin on tulossa mulle antennijohto. Mä sen tilasin.
Se oli kallis piuha, mutta tota, mun mielestä se on sen arvosta. Katsotaas nyt sitten tosta esimerkiksi tota. Katsotaan, onko meillä täällä. Näitä pitäisi ehkä laittaa joskus uudestaan vähän toisella tavalla. Laitetaan tämä tänne kiinni. Tää on nyt yhden upsin takana kaikki. Tää videopuoli. Vitut, mä tarvin näin pitkään. Otetaan toi lyhkäsempi tohon käyttöön. Toi noin. On tääkin kyllä sellainen johtosekometeri, että voi vittu, ei oikein nyt ymmärrä kaikkea, mutta mistä aina niin perkeleen vakavasti ymmärtääkään. Ai ai, tää olisi nyt kiva, kun se olisi kohdallaan. Laitetaan se menee tuolta esimerkiksi. Eihän näitä enää täältä ikinä pureta. Jos tähän puretaan, niin sit niitä poistellaan. Tänne laitetaan nyt sähkö tänne vahvistimelle. Noin. Nyt siellä pitäisi olla sähkö. Toi itsessään ei vie paljon paskaakaan. Mutta nyt te sitten herää kysymys, että otettaisiko me käyttöön täältä pari yksikköä. Sieltä pari yksikköä vaan käyttöön. Siis mehän ei tehdä nyt mitään muuta kuin tää meidän ongelmahan johtuu. Mä en ole muuten testannut, että onko tää edes ehjä. Tää meidän ongelmahan ei mitenkään. Olisi kiva, kun se kamera kuvaisi nyt tossa jotenkin, mutta. Mutta tota, ei se mahu edes tonne ton koneen päälle. Mihin me nyt laitettais tää kuvaamaan? Tippuu näin jännekin, jos me ton tohon laittaa. Kovasti meinaa tippua. Otetaan täältä nyt saatana. Siirrytään ihan vähän sen tätä tänne. Otetaan täältä tää. Poveri on siinä. Jätetään siihen kaksi korttia. Mä haluun nää vittuun täältä. Turhaan mä näitä täällä rillaamaan, kun ei tarvita näin montaa tota korttia nyt tässä pyörimässä. Mikähän nää laittaisi, että nää säilyy ehjänä. Kaksi korttia riittää varsin hienosti tässä hommassa, tällaisia kortteja. Nää on vahvistin kortteja ja näitä ei vittu oikein enää mistään taho saada, että mä oon näitä nyt saanut hamstrattua, niin mulla on näitä tota kortteja on nyt tässä, on näitä nyt saatana varmaan se, on niitä nyt parin kolmen kappaleen verran. Toihan multa hajos tästä alhaalta, tää purkki. Nyt siinä olisi kahdelle vahvistimelle, eli poverilta seuraava 1-2. Eli me halutaan nyt tällä hetkellä, me halutaan piuhat tota vetästä tuolta. Mä en nyt sitten jaksa editoida, kuulkaa ihmiset, näitä videoita. Mä editoin ton yhden, mä en ole vielä edes julkaissut sitä, mutta mä jossain kohtaa sen meinaan laittaa julkiseksi, niin sen verran editoin, että pistin sieltä pari klippiä vittuun ja tällaista, mitä ei nyt sitten tohon videoon kuulunut laittaa, niin. Itse asiassa mähän pärjäisin yhdellä kortilla muuten. Tyhmähän mä oon, pyöritän kahta korttia tuolta. Kumpis tää nyt on se kirkkaampi? Tässä ei nyt jostain syystä hirveetä eroa oo muuten tässä. Tuleeko se ero nyt sitten perkele? Lyödään tuolta muuten yksi mylly käyntiin. Lyödään sieltä yksi kone käyntiin. Pitäis lähteä. Mikäköhän näyttö? Se oli mun mielestä toi näyttö tossa. Siitä lähtee nyt konetta käyntiin. Mun pitää kahviakin keitellä. Tuolla lähti meidän tota systeemiä käyntiin. Nyt ei varmaan kannata katella kauhean. Ahaa, täällä on tää meidän piikkilaite. Mä oon sitä etsinytkin, että missä se on.
Missä se saatana on? Mut juu. Mulla oli jostain syystä muuten joku koneni tehnyt sellaisen ihme. Viimeis kun mä laitoin sen käyntiin, niin se teki jonkun sinisen lakuun. Mä kyllä etänä sen sammutin, että se voi olla, että se johtui siitäkin, mutta... Katsotaas jotain. Esimerkiksi Pasi Viherrahon videota tonne. Hyi helvetti, täällä on Windows Vistan tarra. Mä en tuu ikinä tekemään millään Windows Vistalla. Tai tietysti parempi olla vannomatta, mutta toivottavasti en tuu ikinä tekemään sillä mitään. Se on jotenkin niin synkkä mun mielestä koko... Kyllä se lähti ihan ok käyntiin toi kone, mutta ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että se jopa toimisikin. Vähän siinä on ehkä näyttömuoto jotain outoa, mutta siinähän nyt sitten on. Mä meinasin, että jos mä saisin tänne jotain laadukasta Viherraho-videoa pyörimään, niistähän mä voisin löytää. Viherahon avit. Ei löydy. Kun niihin mulla on tekijänoikeudet, ne saa pyöriä tuolla taustalla. Otetaas tosta ilman ääniä, niin tuskin siellä nyt mitään kauheeta irvokasta juttua näkyy, mikä saisi siellä taustalla. Mä tarvitsen muuten tonne noin pyörimään tonne. Mä yritän nyt yhtä saatana, kun toi mun häiritsee, kun tässä on yksi teipin pala ja siitä teipistä on lähtenyt osa pois. Nyt se lähti pyörimään. Täällä on näköjään video. Mitä helvetin Jorma-pullo näkyy ensimmäisenä. Nyt mä sain sen pois. Jorma-pullo 12. Mitähän meillä oli 12? Mitä täällä tapahtuu? Vierastila sohva. Miksei sieltä näy kuvaa? Nyt näkyy. Niinku vittu, mitä mä täällä teen? Onks esikatselu on väärä? 12.8.91.12. PC, miksei täällä näy PC? Mitä täällä nyt vittu ihan oikeesti on tapahtunut? 12. Tuolla se näkyy, miksei se näy täällä? 9.11.12. Ei näy. Mikä täällä pätkii? Tuolta tulee kyllä kuva, mutta tuolta ei tule kuvaa. Mitähän täällä on tapahtunut nyt ihan oikeesti? Katsotaas nyt. Mitäshän se näkyy? Teinkö mä jotain jo? Kerkäsis mä jo tekee jotain kummallista? 12. Ja se nimenomaan on toi ylempi. Miksei sieltä tuu mitään? Häh? Onks tää nyt oikeesti taas tää multiplexeri jotenkin vittu paikassa? Ammutetaas nyt nää kaikki. Eikö se tuli tuolta kautta? Eikö niin, se hakee tahdistuksen tuolta. Esikatselu, tahdistus saatana. Nyt se tahdistui jostain syystä, mutta... Helvetin hinnä. Mitähän täällä ihan oikeesti tapahtui? Nyt se toimii. Mulla on nämäkin hajoamassa. Tässä sen näkee nyt sen eron. Laitetaas toi pause päälle. Siellä näkyy mun naama. Laitetaas tota... Eiks täällä tosissaan nyt... Tossa. Tässä on niinku julma ero, saatana. Ja tästä erosta mä haluun nyppää. Itse asiassa muuten perkele... Onks toi ero oikeesti nyt siitä kiinni, että toi on ketjutettu tämä, että mä saan lisää kuvakanavia? Katsokaas nyt tota eroa, kun se tulee tuolta toista kautta.
Huomaatteko te? Tää on niinku, siis tää on mössökuvaa, mitä mä tuolla on tallentanut, mutta ja tää on vanhasta nurkaskin vielä kuvattu, mutta kattokaa mikä ero. Siis sama kuva tulee, mä vaan niinku teen vittu vaihan noin, ristiin kanava. Niin näettekö te nyt oikeesti, siis tää on ihan huima eroja. Tosta erosta pitää nyt päästä eroon. Mut nythän tässä onkin semmonen juttu, että me laitetaan Studio Ykkösen kuvat kumpaakin. Niin mitä se vaikuttaa tonne? Muuten kun se on vähän eri kohdassa. Itse asiassa me tehdään kuulkaa semmonen juttu, että... Me tehdään semmonen juttu, että me kierrätetään toi lenkki. Tosta vedetään johto tonne ekalle vahvarille ja sieltä vedetään sitten tähän ysiin. Mä luulen, että sillä saadaan tehtyä kans ihmeitä. Eli ton ulostulosta piuha tonne alas. Tää onkin hauska, kun mulla ei oo mitään dokumentutteja täällä. Mä en ihan kauheesti jaksa dokumentoida näitä juttuja, niin näitä rakennellaan omaksi iloksi. Nyt meidän pitäisi löytää sitten täältä jostain mun kauhuhelvetistä niin tällaisia PNC-johtoja. Mulla niitä jossain ihan oikeasti olikin. Tossa on ilmeisesti yksi johto. Ylettyisiköhän tää täältä? Ylemmän ulostulos, tää ylettyy kyllä. Ylemmän ulostulosta pitäisi saada. Mä nyt kuvaan tällaisen videon. Älkää kattoko jos ahistaa. Ja tossahan on seuraava johto. Ainoa vaan, että onks täällä... Täällä on athletin toisesta taas. Mä en sitä nyt pysty käyttämään suoraan, mutta... Mikähän tossa... Tää on ihan riittävän pitkä johto. Mikähän täällä köllöttelee... Köllöttelee joku johto. Mikä johto tää on? Minne tää jumalauta menee? Tää lähtee ulos tästä koko hässäkästä. Vai lähteekö? Minne tää menee? Tää menee tonne. Me otetaan se sieltä irti ja... Koitetaan saada tää sitten tähän. Tules nyt! Hitto, no nykäsiks mä nyt väärän johdon? Häh? En kai. Kyllä mä ihan oikein. Nyt meillä on kaksi johtoa tässä. Mehän päästään todennäköisesti tolla jo tosta eroon tästä ongelmasta. Kysymyshän on vaan siitä, että me käytetään niin paskoja laitteita täällä, että... Et siitä on kysymys. Nyt mä tarvin sitten sellaiset silmälasit täältä hakea, millä mä niinku ihan oikein... Tää on vähän tällaista tää mun elämä. Ei tässä enää työelämää kyllä pääse. Tälleen. Nyt mä näen. Eli täältä, missä täällä on ulostulo? Se on varmaan toi mun A. Se on toi mun A. Ja se menee... Minne? Ysiin. Eli mon A. Kytketään se tosta tonne. Saatana. On tää kyllä aika hässäkkä tää mun laitos. Ei se mitään. Kyllä tää tästä. Sit kytketään tänne. Kytketään ton ykkösen inniin. Siinä on päätevastus mukavasti. Ei pitäisi tulla heijasteita niin kauheasti. Vittu kun tänne mun rähmäkäpä näin. Nyt mä sitten en taas näe, katsokaas näillä laseilla. Mun pitää nähdä ne tekstit, mitä tuolla lukee. Ykkönen lämäs tää nyt tonne. Vittu, että on muuten vaikees paikas tää. Sanotaan, että jos tätä pitäisi kännissä ruveta korjaa, niin perkele sanon minä. Miks tän pitää olla näin vitun reunassa? Saatana, mä laitan sen kyllä kakkoseen kiinni. Piirretään toi ykkönen kolmospisteeseen, pirkeen. Tollaseen ahtaaseen.
kova. Ei kiinnosta nyt lähteä leikkimään. Onko se nyt sitten... Mikäs täällä nyt sitten oli? Se oli 9. 9 oli ketju. Otetaan 9 helvettiä täältä. Otetaan tää johto täältä pois. Ja sitten 9 kytketään. Liian lykkäsin johtoon. Onko tää nyt vähän pidempi? 9:stä kytketään sitten piuha taas tonne alas. Nyt on taas vähän liian pitkä tää piuhan pätkä. Mut tää nyt on välillä tällaista. 9 kytketään tonne. Lyödään se nyt vaikka hetkiseksi tonne pyörimään. Mitä? Lennin väliin. Sitten laitetaan tonne outputtiin toi. Nyt mä en taas oikein tää on kunnon vähän, mutta täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 toisistaan riippumatonta ulostuloa. Nyt se on varmaan ihan saatanan kirkas se kuva. Tosin sieltä... Mä en tiedä mitä siellä nyt tapahtuu. Niin kuin näette, niin jotain siellä tapahtuu. Nyt pitäis ruveta, kuulkaas ihmiset, skruaamaan. Otetaas tää. Ja näinkä ne ei saisi muuten tehdä, että jännitteellisessä tilassa rullataan näin testaas. Mut sen mä tiedän, että ihan ammattitaloissakin ne kyllä tekee. Ei niillä sanotaan varsinkaan jonkun ohjelman aikana, niin ei niillä ole aikaa ruveta ihmettelee perkele, että miten se menee. Kummankohan kautta tää nyt tulee? Nyt sieltä ei taas niinku tuu ketään. Miks tää hävittää tän saatanan PC1? Se mua nyt ihmetyttää tässä jutussa. Mut voitaas nyt saatana säätämään, kun täällä on tää... Onkohan toi nyt keini vai korkeus? Se eikö vaan... Vittu mä en näe, se on keini on toi ale. Tää on niin pien ruuvi, ettei hän mulla ottaa rukaria ruuvan. Milläs mä saan tonne nyt näkymään? Se on nyt kytketty tonne. Se on toi esikatselu. On nyt. Tää ei niinku vaikuta mitään, miksi? Tää pitäis kuva hävitä, niinhän se hävii, kun ton ottaa tos pirata. Täällä on jotain muuta hämärää nyt tässä hommassa. Mitäs toi meidän mittari sanoo tuolla? Tää mua nyt hämää, että miksi toi PC1 niin ei tahdista. Kameramies pitääkin olla hiljaa, mutta toi PC1 mua nyt hämää. Puhelin. PC1, miksei toi PC1 tuskua tarttua läpi? Mikä sen aiheuttaa? Se tulee kumminkin tänne ihan niinku pitää. Tonne se tulee. Onks tää nyt perkele? Joo. Tää on tää. Mä en tiedä mitä tää tykkää nyt tällaisesta. Minkä on mennyt toiset sirmalaset? Ei oikein meinaa nähdä kunnolla. Onkohan tossa Philipsissä muuten joku automaattinen tason saatanan säädö? Katsotaan säätää vähän totakin. No tässä saattaa olla semmonenkin juttu, että... Vittu olisi se kiva, kun olisi kunnon kuva. Se perki edes sieltä 80-luvulta, kunhan olisi vaan ammattikaan.
Otetaan tästä nyt saatana. Taas PC nyt. Nyt tää on taas kuvat. Nyt puutataan. Noi, please, wait. LT ei lähtenyt. Niin kuin näette, niin toi... Kun mä otan ton tahdistuksen, mä en tiedä näette sitä tuot ruutua tuolla kuinka hyvin. Kun mä otan täältä pois, kun toi synkkäpurkki tekee nyt sitten sitä. Ei nyt te näette, kun mä otin sen irti. Niin toi kuva kiemurtaa aivan helvetisti. Se ei tahdistu. Kyllä se siihen nyt maksahti, mutta... Nyt kun me otetaan täältä uudestaan, laitetaan tää päälle, niin kohta naksahtaa. Näettekö, toi puuttaa toi purkki tossa. Noin, lähtee pyörimään, ei tahdistu vielä kohdalle. Nyt lähdettiin hakemaan toi alempi purkki. Sen pitäisi naksahtaa sen kuvan ihan kohdalleen. Noin, se on siellä. Ja... Mut nyt on kysymys siitä, että miksi helvetissä mä en näe täällä. Se on aika rakeinen toi kuva. Miksi toi saatana tekee mulle nyt tätä? Koitetaas nyt uudestaan. Koitetaas nyt uudestaan tätä hommaa. No ja nyt se tulee se PC-kuva. Tuleeko tuolta PC:ltä ihan oikeesti? Sieltä varmaan tulee taas jotain vitun epäkuranttia, paskasignaalia. Mutta tää ongelma ei nyt poistunut vieläkään. Itse asiassa nyt tää on liian kirkas. Eli... Kyllä mä joudun pyörittämään nää kaikki nyt tavalla tai toisella, että mä saan nää... Mun täytyy nää saada kohalleen. Ei tästä tuu muuten mitään. Mut nää on vaan... Se on sitten ilmeisesti kolmella vahvarilla tehtävä. Että mä saan tän viriteltyä paikalleen. Eihän siinä mitään. Onhan meillä aikaa tässä viritellä. Eihän meillä oo vittu mitään muuta aikaa. Ainoa vaatto saatanan paska. Miks toi on vittu toi 12 tommonen? Onkohan täällä joku vitun perkeleen pääten vastustu jossain välissä? Kun tää toinen on paljon kirkkaampi. Tämä on vitun paljon kirkkaampi kuin toi. Eiku siis tämä. Mut kun tässä on nyt se juttu, että mun pitäisi saada kaikki kuvat. Tän alemman läpi menee 16 kuvakanavaa täällä, silleen suitsait sukkelaa. Ja kun meillä ei perkele ole näitä tällaisia purkkeja. Tai tässä oli joku syy, miksei me voitu käyttää. Vittu, kun olisi tällaisia purkkeja enemmän, niin me voitais tehdä. Esikatselut on ihan jees. Täällä tosi nättiä kuvaa tulee. Eli jos me halutaan vaikka tosta nyt meikäläni kontallaan lähetykseen, niin me ollaan siellä, mutta toi kuva himmeys mua häiritsee. Nää pitäis niin kuin olla suurin piirtein samaa. Mut sitten taas kun me lähdetään täältä, nyt me nimittäin se laitetaan seuraavaan lähetykseen, se pitää saada. Toi on suurin piirtein samaa, kun mä otan tästä alemmalta ja tosta. Mut sitten heti kun me siirrytään vaikka vierastila sohva, mikä on ysi kanava ja se on ysi myös tossa, niin siellä on vitumoinen himmelysero, niin kuin näette. Tää on ihan saatanallinen. Sen näkee jo oikeesti tuolla. Eli kun me otetaan saatana, tänne menee ihan sama kuva sisältö, pitäis vaan saada menemään lähtevään niin kuin samalle tasolle. Näettekö mikä ero siinä vittu oikeesti on? Ja kun sen näkee silmällä, ei pelkästään mittarilla. Mä haluun tosta eroon. Ja jostain syystä
nyt tilanne on se, että kun mä olen nyt ketjuttanut, se vahvistin on nyt tämän purkin ulostulossa ja ton nappulan välissä. Niin ton pitäisi nyt vaikuttaa. Ja itse asiassa kyllä se, niin kuin, se vaikuttaakin, jos mä täältä tämän kiskasen nyt irti, niin se kuva sieltä häviää. Tosin se jää nyt sitten tonne bufferiin, mutta toi himmeys mua nyt hämää. Ihan kun tässä olisi joku, nyt se pitäisi palata toi. Mä näen, että vahvistin meni taas päälle. Onks tässä paskas joku automaattinen vittu keini, mikä hoitaa sit hommaa? Eihän sen pitäisi silleen tehdä. Osaskohan kukaan neuvoa? Vittu, kun tällaisille paskoilla pitää näitä kuvajuttuja tehdä. Ois niin vitun kiva, kun olisi semmonen kuvatiski tos, missä olisi 16 rööriä ja komposiittia sisään ja antaa palaa. Mut eiköhän me saada tälläkin. Tossa on muuten testi, kun mä testasin yhdessä lähetyksessä, niin veren sokereita, nyt lähtöpiste oli melkein 13, sitten kun rupesi juomaan viinaa, niin siitä se sitten tippui. Mä en voi viinaa juoda, ja sitten tollanen hajos meiltä, saatana. Mut tämän nyt mä haluun, vittu ton eron haluun kyllä, mikä se oli, 9. Tää on ihan liian järkyttävä ero. Kumpi täällä on kirkkaampi? Nyt se on toi Philipsi on vitun paljon kirkkaampi. Mutta kun ongelman nyt aiheuttaa mun mielestä se, että kun tän läpi ajetaan signaali tänne, niin täältä läpi tulevat on himmeempiä kuin saatana noin. Ja nyt mä en ymmärrä, miksi niin tapahtuu. Mihin mä ne silmälasit nyt sitten laitoin? Missähän ne nyt sitten on? Jossainhän ne piti. Nyt mä en ihan oikeesti taas ymmärtänyt tätä juttua. Miksi näin tapahtuu? Eli 9. Eli siis tuot lähetään. Tullaan tänne. Tuohon 1:lle. Minkähän takia se ei muuten nyt saatana sitä tee? Siellä on pääte vastus nätisti. Siellä on pääte vastus. Kokeillas vittuillessa. Kyllä sen pitäisi vaikuttaa ihan normaalisti. Tää on tää, mikä nyt menee tonne multiplexerille. Tämä vahvistimen läpi. Mutta mä en nyt oikein. Ihan kun täällä olisi joku perkele, se lähtee sinne seuraavalle ketjulle. Mitä siellä nyt jumalauta on? Se menee sille alemmalle, ketju. Ja onko se nimenomaan mikä? Mikä se muuten nyt vittu oli? Se oli toi, tämä johto, minkä mä tähän laitoin. Se on nimenomaan toi. Pitäis mun nyt tonne laittaa saatana päätevastus? Mistä mä sellaisen löydän nyt? Perkele, tähän lähtee. Hei ku vittu, nythän mä tiedän. Täällähän niitä saatana köllöttelee, vaikka kuinka vitusta törstä noin ei oo käytössäni. Nähdään tohon pääten vastus. Katotaas mitä siellä sitten. Nyt siellä on pääten vastus. Mun mielestä tossa Philipsissä on vielä semmonenkin juttu, että helveti himmeä. Miksi? Miksi tää on nyt sitten himmeä tämä? Toi on ihan nätti kuva tuolta. Toi vähän ylivalottuu. Kyllä tää on muuten ihan mahdottomuus saada pelaamaan hyvin. Nyt siellä on se PC:n kuva tuolla. Ei vittu, eihän tästä tuu niinku mitään. Se on pakko toi kalatelikin pyörittää. Eli ton ulostulo. Tän ulostulo. Pitää pyöräyttää perkele kans tosta vahva. Seuraavaa joo.
Tällaisia meillä täällä pohditaan. Nämä on vähän tällaisia purkkaviritelmiä. Te, ketkä tiedätte näistä jutuista, niin tiedätte kyllä, mitä mä tässä nyt yritän ajaa takaa. Ja tämä nyt ei todellakaan ole mikään kovin ammattimainen ratkaisu, mutta kun ei nyt oikein ole muitakaan välineitä. Otetaan tosta näkkileipä. Tehdään näkkileipä, kuulkaa ihmiset tässä, jos sillä... Noin, kannattaa muuten laittaa se jääkaappi kiinni tänne, kun on kesken kuvaukset. Juuri sitä mietin tässä, että kun se rupeaa menemään kiinni, niin se alkaa menemään kiinni. Ja taas tosta vähän maggaraa, saatana. Ja vähän sen vettä. Tän tekee nyt vaikeeksi toi juttu, että toi ketjutusjuttu, ne ei oo samalla tasolla. Mä olisin nyt kuvitellut, että mä olisin voinut ton saatana vahvistaa tuolta paremmaksi ton toisen, mut se ei... Siis jostain syystä se säätö ei toimi. Mä en tiedä nyt sitä syytä. Tai siis toimii, mutta ei toimi tässä kohtaa oikein. Nyt pitää latailla, kuulkaas, vähän akkua välille.